Morjesta, morjesta. Nyt on käyty äänestämässä. Tontsa kävi äänestämässä tuossa hetki sitten. Kuvataas vähän mitäs täällä on. Kuvataan pieni video. Mitäs täällä tapahtuu? Täällä on armeijan porukkaa ja tällainen. Ajattelin kävästä, kuvataan semmonen nopea, mitäs täällä tapahtuu. Armeija on täällä tuolla päin. Niin. Mikähän täällä on hommaa tehdä? Mutta ei oo erillistä mikkiä, mutta eikä se niin justiinsa. Vähän tuulee, mutta kuvataan mitä täällä on. Mikäs juttu täällä on? Mitä täällä on tapahtuu sitten? Näs kysyin tosta noin. Kysymässä niin, että mitäs täällä on, kun täällä on armeija on, että mitäs täällä tehdään? Ei pysty kertomaan. Eikö pysty? Salaista. Onko tää sotatilassa nyt? Kun... Joo. Saanko tonne mennä kuvaan? Vai mennään kuvaan, mitä täällä, kun ei pysty kertoa. Täällä on jotain. Jotain jännää tapahtuu. Mennään kuvaan. Tää on julkinen paikka. Niin kuvataan. Täällä on armeija, tavaraa, kaikkea löytyy. Onko sotatila tulossa? Kukahan kertois, mitä täällä tapahtuu? Haloo, voiko sä kertoa, mikä juttu täällä on, kun täällä on näin paljon armeijaa? Mitä? Anteeksi, mä en kuulu. Marssilla ollaan. Ai marssilla, okei, joo. Mikäs marssi se semmonen? Ympäri marssi. Ympäri marssi, joo. Ympäri marssia, joo. Täällä on tämmöstä. Tavaraa löytyy. Täällä on lisää. Lisää tavaraa löytyy kyllä. Marssimassa porukka, niin. No mennään kuvaan. Täällä on tällaista. Täällä on hirveä määrä porukkaa. No mennään kuvaileen täältä sitten. Tämmöstä löytyy. Kalustoa on marssimassa, okei, joo. Tällaista täällä. Tuulosen kauppakeskuksen pihassa. Kaikkea löytyy. Armeijan porukka on pirusti. Joo. Mitäs siellä on? Musta. Tämmöstä tapahtuu täällä Suomen maassa. Joo, marsseille vaan. Eikäkin lähtee marssimaan. Marssimaan. Tää tämmönen pieni kierros tässä. Kävin äänestämässä nyt täällä ainakin sitten. Äänestys on turvattu armeijan toimesta. Kyllä. Mitäs siellä? Äänestys on turvattu.